Mitä nyt tää niinku on, et miksi me... Ai niin, on se meidän uusi kämppä siis. Niin, tämä on se uusi kämppämme, tajuatko? Näin ne rähjäkasa. Tämähän on siisti verrattuna sen Rähjäkasa on tää. Tämä on siisti verrattuna edelliseen ja sillä sipuli, tajuatko mitään? Tämä on sitten se sinun... Minun vankilani, ai niin joo. Täällä minä sitten olen aina. Sinun vankilasi kyllä, teit pahan rikoksen ja minä annan sille tämän vankilan. Tajuatko? Sinä otit minun silmälasini ja heitit ne roskiin. Hei, mitä sä mitä? Sä tiedä mikä tää on tää? Tää on meidän. Ei tää on meidän. Tää on mun. Tää ei oo meidän. Niin, tää on meidän. Tää on meidän. Tää on meidän. Tajuutteko tuossa lukee vaikka, että on meidän? Meidän? Meidän tää on kyllä. Kyllä tää on meidän joo. Niin, oikein yrittää sanoa. Meidän tää on. Meidän. Meidän. Moi, mitä saisi olla teille? Mitä saisi olla teille? Ei mitään. Ettekö halua? Ei kiitos, hauta tyhmä. Pois siitä, me lähdetään sitten. Hei, mitä saisi olla sinulle? Ei meille mitään tulisi anteeksi. Me olemme rouvuja, emme herroja. Ai. Minä näe sinua, missä sinä olet? Minä olen täällä. Tässä. Missä sinä olet? Miten näe? Kyllä on tosi vakavaa, että näin pääsi käymään, tajuatko? Älä tyhmä nytten. Mitä? Minä en pysty. Minä en pysty enää ajatella. En pysty enää itkeä. Tajuatko? Ootko hullu? Miksi itket sitten tyhmä? Etkö tajua, että miksi itket sitten minä sanoin? Voitko kuura onneksi tullut jo? Mitä sen sanoit? En minä kuule mitään. On tosi paha tää muona niinku äiti. Mitä saa tehdä muonaa? No niin tietenkin, miksi sinä haukut minua? Mä en osaa tehdä muonaa. Minä osaan kyllä tehdä kaiken hyvemmän muonan, tai että minä osaan tehdä sen, minkä minä osaan tehdä. No sitten et osaa tehdä mitään, jos et osaa tehdä niinku sen vaan. Niin just. Mitä sä niinku aina niinku ei osaa tehdä mitään? Tyhmiä. Nuokin ovat vain mitä tyhmä mies. Etkö sinä tiedä, että ne on tyhmiä aina niin kuin, että... Mitä sä haukut taas mua? Aina sä haukut mua. Miksi sä haukut mua? Mä en tajuu. Minä sanoin nyt sen korvalääkäriin. Et kuule sit mitään, että... Minä sanoin, että olet todella tyhmä, todella tyhmä. Niin. Tässä sinulle tämmönen kakkuhain. Kakkua ei ollutkaan. Teitkö sen kakun nyt? Etkö tehnytkään sitä kakkua? Hän ei tehnytkään kakkua, anteeksi. Mä siis luulen, että toi on niinku se kakku. Oi itsit, kun sä luulet aina väärin. Tässä on sitten, että hän ei tehnyt kakkaa, hän unohti. Joo, tässä meni vaan silleen, että kaikki meni ihan huonosti vai mitä. Että minä en tehnyt kakkua. Ei se on niin, tajutti. Sä oot se mun kakku ja sillä sipuli. Sä näytät ihan kakku. Ai haluuks mä? Okei, mä oon sun kakku. No, mitä sä nyt teet, että niin heitä mun roskiin. Sä näytät ihan kakulta kuule. Ei oo mitään sanomista, että näytäis kakulta. Ihan kakku, selvä kakku. En mä luulen, että sä oot oikeesti elävä kakku. Joo, mä oonkin elävä. Mut en mä oo kyllä kakku. Ei. Kyllä, mutta... Että... Ostatko minulta nyt sen tyhmän lompakon, sen kamalan, missä on vähän likaa? Ostatko sen minulta? Hei, mitä hitsiä. Sä oot ihan kuollut kyllä, et sä mikään elävä oo. Kun sä oot elänyt kävele tälleen. Kyllähän kävelee, mutta... Niitä... Ostatko sen satasella sen lompakon multa sä, niinku sä? Ei, mä ostan sen satasella. Mulle on varattu se jo, ei tolle. Mä oon satasella sen hienon lompakon, missä on likaa kaikki. No sopii mulle ihan hyvin, joo, että näin sitten käy vai mitä sitten vai mitä?